Tervehdys ja mukavaa perjantaita, arvon katsojat. Katsotaanpa kuuluuko äänet täällä vielä. Mä olen taas aikamoisia vaikeuksia tämän kameran kanssa. Näköjään kuuluu jo vähän tämmöinen tumman puhuvaton ääni, mutta kai se nyt tällä perjantaina saa olla. Ja mä mietin tässä, että ehkä tänään voisi harkita vielä myöskin laittaa sisään toi vakio 2. Morjes vaan Jokisamppa. Mites Jokisamppa on viikonloppuun valmistautunut? Vai tarviiko siihen valmistautua? Joo, tänään olen jo pikkasen pystynyt tekemään liikuntaa niin sanotusti. Ja mulla on tänään niin kuin mennyt päivä silleen, että mä en ole ottanut särkylääkettä ollenkaan. Mä ajattelin, että ei sitä voi loputtomasti ostaa. Ja pientä kipuilua on ollut, mutta ei niin paha, että olisin ottanut, niin en ole sitten ottanut. Ja Jokisamppa sanoi, että ei tarvitse valmistautua viikonloppuun mitenkään. No joo, se on ihan hyvä näin. Se on varmaan ihan hyvä näin. Katos toi Veikkauksen sivu. Mä saatiin tuossa Kenossa pieniä pikkuvoittoa, mutta tietysti enemmän meni, mitä siitä sai. Näinhän se aina on tuossa Kenossa. Se on ovela peli sillä tavalla, että siinä pelaaja saa välillä aina pikkuvoittoa, niin se pysyy niin kuin peliinto yllä. Katsotaanpa tuosta nyt tuo vakio heti alkuun, niin tulee tehtyä. Ei vakio 1 meno sisässä, niin tämä on vakio 2. Ja joo, onpa tää hankala. Vai onko se? En mä tiedä. Santa Clara. Pitäisikö tuohon laittaa noin? Mä en tiedä, tuliko tää tarpeeksi risteä tähän peliin. Katsotaan se näyttää. Pannaan sit porukka peli kuitenkin. Noin. Se on laitettu sisään ja sunnuntai vakio. Noin. Nyt olisiko kysyä, pitäisikö lähteä viinakauppaan. No Minttu hauska, jos siltä tuntuu, niin se on lähdettävä. Nythän tää kuva hyytyi tässä kivasti. Morjesta vaan Timpuri. Joo, tää StreamYardin ei toimi tää Temu-kamera enää kyllä perkele ollenkaan, mutta katsotaan, jos mä saan sen herätettyä. Tosta kokeillaan, niin jospa se tästä heräilisi. Huonosti heräilee. Vittu, mä en ymmärrä kyllä sitä. Kamera ei käytössä, kamera käytössä. Vaaret käy vaan Temussa. Selain, mutta en mä nyt semmoisen näe.
Ehkä tämä mennään nyt tässä niin kauan, kun tuo kamera temppuilee. Niin eikö tämä ole ihan hyvä systeemi tämä? Mä kohta irrotan tuon ja laitan uudestaan, mutta kyllä tämä alkaa olla aika perseestä, kun ensin taistelet tunnin ja päivität selamet ja kaikki, ja sitten saat toimia niin hetken aikaa toimia. Timpurilla on lenkkarit ja huppari tulos temmusta, niin. Ajattelepas Minttu hauska, jos se viinajutukin saisi temusta. Temuviinaa Minttu hauska. Olisiko se kova Minttu hauska? Temuviiniä. Mä en muista, oliko se Minttu hauska, onko se viiniä vai ihan viinaa, en mä sitä muista, mutta katsotaan, mä otan tänne pois tämän kameran ja pannaan se uudestaan. Alkaa se vähän huumori loppua tämän StreamYardin ja tämän kameran kanssa. No niin, äänet kuitenkin kuuluu. Nyt tuo Timpuri, säkin olet sitten vaari, joo. Ai vaarit tilaa. Eikö ne ole just nämä vaarit ja mummot, jotka ei tilaa, kun ne, niiden mielestä se on kauheaa tilailla sieltä. Vai vittu, tää on kyllä perseestä tätä toukoa. Kamera ei suostu toimimaan. No niin, jumalauta, mitä tapahtui? Hän saapui. Perkele. Oli tässä työtä taas, piti irrottaa kamera ja tehdä monta päivitystä. Ja Temu Kossua. Niin Minttu hauska, onko Temu Kossu, onko se laimeempaa vai vahvempaa kuin Kossu? Mutta Minttu hauska, tuohon alkuperäiseen kysymykseen kysyt, että pitäisikö lähteä viinakauppaan. Niin, jos sä haluat viikonlopun jälkeen helpomman huomisen, niin et mene viinakauppaan. Silloin on helpompi ensi viikko. Morjes vaan kanava. Joo, mulla tää kamera temppuilee, se lähtee pois päältä ja menee ja tulee ja kaiken näköistä. Mutta äsken mä en lopettanut lähetystä, mä annoin jatkoin vaan ja säätelin. Ai Timpuri sanoi, että Kosander Kossu alkoi. No joo, sehän olisi kova kyllä. Paikallinen tuote. Morjesta vaan X-Ray. Tuosta tuli mieleen muuten, että suomalaiset on nyt pärjännyt aika hyvin noissa hallikisoissa näin alkuunsa ottaen, mutta saa nähdä jatkuuko huuma. Timpussa Minttu samaa kiinalaista Suomessa minttuviina, niin. Minttu, olisiko sä rautataidon noudattaa käskyä? Ei se ollut käsky, kun sä kysyit vai pitäisikö hakea. Mä annan vaan ohjeen, että en minä ala ketään käskyttämään. Aikuisia ihmisiä, että se oli vain ohje sulle. Että jos tuntuu siltä, että on tarve hakea alkosta, niin käy ihmeessä hakemassa. Sitten se rasittaa, jos se tarve tulee sitten, kun on alko kiinni. Timpuri tietää, silloin sen haettava, kun siltä tuntuu. No ohjeistusta, niin. Mutta voihan se mennä sieltä vaan hienostikin toi viikonloppu, että otat sivistyneesti vähän ja nautiskelle ja sitten ilman rapulaa uuteen viikkoon. Onko se Minttu hauska mahdollista, että ottaisit sivistyneesti? Onko se millään muotoa mahdollista? Tuossa on vakioveikkaus 2, laitetaan se vielä kerran tuohon vakioviin. Tossa. Joo, kyllä sanoa, että ei ole kyllä alkoholi käynyt mielessäkään tässä viime päivinä. Että se on aika selkeä, että
Minttu Haska, onko siellä jo vähän pohjaa otettu, että pääsee alkoon menemään? Huomenna Timpuri menee Kärpät Tappara peliin. Eikö se Timpuri ole masokismia mennä katsoo Kärpät Tappara peliä? Koska Tapparahan latoo sinne niin paljon taas, että riittää. Eikä menisi multiliveen. Joo, ne ei ole kyllä ihmiselle hyväksi nuo multilivet. Että se on totta. Mähän ne lopetinkin tuossa jo viime vuonna. Ja syy on se, että ei ne oikein sille enää kivoja. Varsinkin viikonloppuisin, kun alkoholi mukana, niin ne on vielä vähemmän kivoja noin multilivet. Mitäs Minttu Haska, tykkäät mun kämpästä muuten? Mä oon just siivonut tän ja pessy noit kaidelasit tossa. Miltäs näyttää? Kelpaisiko tässä olla möllötöllä? Minttu Haska on seonnut niistä jotenkin. Niin. Joo, ne vie helposti mennessään. Sitä menee eka ajankulussa katsoo muiden hölinöitä ja sitten osallistuu sinne ja yhtäkkiä se on aina niin kuin kun on vapaa-aikaa, niin menee multiliveen ja se on huono tie kyllä. Joo, onko mulla tuo ja keitin tuolla? No joo, se jokin näin. Siisti kämppä, joo mä siivosin sen tänään ja pesin noin parvekekaiteet. En tiedä miksi te eteisessä, onko te tykkataulu vai onko te joku koristo? Mutta omalla tavallaan tässä on outoa se, että tuossa keittiössä on tuo uuni keskellä kaapistoa. Se on kyllä mielenkiintoista. Jos te katsotte, niin tuossa on uuni keskellä ja sitten tuolla on vaan lavuaari, hella puuttuu kokonaan. Aika mielenkiintoista. Kanavalla eilen joku pilasoittaja soitti Veronmaksajain Keskusliitossa nauhoitin puolelta perkele kämmäsen nauhat. Ai saatana. Veronmaksajain Keskusliitto. Timpurisat nykyään on noita kaappiuuneja. Juu, mutta kun siinä ei ole hellaa missään. Tuolla on lavuaari ja sitten siinä on jotain kahvinkeitin juttuja ja muita ja pelkkä uuni. Eli ei tässä ole niinku ruoan valmistuspaikkaa ollenkaan. Tietysti jos uunissa tekee, mutta kyllä se on kätevä joo, kun uuni on tuossa ylempänä, niin se on kyllä kätevä helpompi. Kurkkuruodo puhelinmyyjä nuoruudessa myynyt Veronmaksajain Keskusliiton jäsenyyttä. Tuliko monta ostosta sieltä? Ostiko joku? Kurkkuruodo on ihan oikea soitto oli. Niin, olisiko se ollut oikea soittokanava? Niin tuosta tykkää siitä vanhasta omasta keittiöstä, kun niitä oli. Niin. Oli kyllä paremmin se kuin Autoliitto. Ai Autoliitto meni huonosti, okei. Timpuri Minttu ajoi puuhellasta. Ei mitään avotouhuja. Kanavasat voisi olla oikea soitto, mutta ihan paskakauppias hirveä sönkköi, esitellyt itseään ja monta muutakin virhettä. Niin.
Ja mä en tiedä sitä sitten, puhelinmyynti, se on kyllä rankkaa hommaa, kun pitää olla semmoinen hyvä ulosanto ja sitten ei saa hermostua mistään. Ja mites Kurkurilla pysyi hermot kurissa, kun nyt siellä vastattiin, että mitäs vittua se tänne soit. Jos se oli just aloittanut. Ai nauratti, okei, joo. Mua jahtasi tuo tilastokeskus pitkään aikaa. Kaikki puhelut piti panna estoon ja niin edespäin. Ne pitkään aikaa yritti tilastokeskus. Varmaan monta kymppiä tuhlasivat rahaa siihen, että mä olisin vastannut niille jotain, mutta mä en tietenkään vastaile tuommoista. Kanaset voi jo just aloittanut, että sai heti senilleen. Siitähän sitä oppii. Joo, vai VS-kirjoja. Joo, mä laitoin tuossa rivin, tässä on satissa, niin toi vakio 2 tein äsken riviä. Me tehtiin viimeksi lähetyksessä, niin tehtiin vakio 1 siis. Vai kokkikirjoja. Miksi pitää puhua vastaajille? Kaikki oli ennen paremmin. Oliko näin, Minttu Oskar? Korkusat tienasi joskus ja en usko nykypäivänä enää. Joo, vakio 1 tein jo aikaisemmin ja vakio 2 tein sunnuntaille. Tuossa on tuo vakio 2. Tuolla on paljon Espanjassa noita puhelinmyyjiä, ne muuttaa sinne. Nuoret on semmoisia, että niillä on sitä uskallusta. Ja sitten muutetaan Espanjaan ja se Espanjassa asuminen ei ole kyllä mitään ilmasta, että kyllä siellä kuluja tulee. Ja on rankka työ kyllä, vaikka olisi Espanjassa. Periaatteessa kun siinä parhaan työpäiväajan on puhelimessa ja sitten kun on vapaata, niin sitten on ilta. Toki illallakin on hyvä ilma yleensä, mutta kuitenkin, että siellä on sitten riski kyllä, jos sanotaan, jos Suomesta lähtee Espanjaan puhelinmyyjäksi, eikä ole millään tavalla varustautunut mihinkään, niin siellä äkkiä käy sillä tavalla, että ratkee ryyppäämään. Ja siellähän se juominen on halpaa Espanjassa. Sitten kun siitä lähtee työpaikalta, on perse auki, niin sitten onkin tiukkaa elämistä siellä kerjäläisenä. Siellä on monta puhelinmyyjää on kerjäläisenä Espanjassa. Espanjassa on vielä niitä sisäänheittäjiäkin kyllä. Että $100 vuodessa parhaillaan, mutta siinä täytyy olla kyllä aika hyvä sitten. Ja Akseleissa, miksei sitä puhelimien hommaa vetää Suomesta käsin? Se on halvempaa Espanjasta käsin. Eli siellähän palkat maksetaan Espanjan lainsäädännön mukaisesti ja niin edespäin. Eli se on halvempaa Espanjassa tehdessä. Minttu Oskara menisi henki jossain halpamaassa. Eli Minttu Oskar, sun ajatus on vain, että sun pitää elää kalliissa maassa. Niin sitten sun täytyisi muuttaa sitten Japaniin. Se on ainakin kallis maa. Kukaan ei ole koskaan sanonut, että Japani on halpa. Jos ainoa kriteeri on, että halpamaassa ei halua asua, niin Japanihan olisi aika selkeä valinta. Siellä kyllä saa maksaa. Aksanat ei saada niitä vittuukingista vastaan kyrpää, että pitäisi saada viinat liksan päälle. Niin. Nykyään ei enää jaksaisi tarvitse sitkeyttä jaksaa
olla iloinen puolusta toiseen. Joo, eli täytyy olla niin kilpikonna, että vesi valuu siitä vaan päältä pois. Jani kysyi, että paljonko on ollut tulehdusarvot. No ei niitä ole nyt mitattu missään. Että 85 oli, kun mä lähdin tuolta sairaalasta. Eli sen jälkeen en tietoa ole kyllä. Mutta ei minulla ole kuumetta eikä mitään tämmöistä. Kanoset, muistakaa yläpeukut, Titi muisti vasta nyt, mutta pääsi, että muisti. Hyvä jo kanava, joo. Kurkut tienas iltahommilla vain tonnin kuussa, mutta hyvä lisävisio. Ai Minttu, olisiko Japanissa taas on mahtavaa se kulttuuri, tykkää kulttuurista, museosta, luostaroista. Tienpuriset Monakoon Minttu asumaan, niin. Yläpeukku luikautettu vissiin, joo. Nekään ei tässä mulla näe, mutta en mä tiedä tarvitseeko ne. Mä tässä odottelen, että mä otan antibiootin 2 tänään ja sitten olisi tämän päivän antibiootit otettu illalla vielä on sitten satsi, mutta ei noita ole pariksi päiväksi ja sitten on antibioottikuuri ohi. Kyllä tässä niin täytyy sanoa suoraan, että kyllä tässä mieli tekisi kuntosalilla, mutta tuossa on, niin kuin sanotaan näin, että kun mä en ole tänään ottanut kipulääkkeitä, niin kyllä tässä nytkin pientä joilotusta tuntuu, mutta mä en nyt viitti vaan ottaa noita kipuja. Koska ne vetää mahan tukkoon ja tekee kaikkea muutakin ongelmaa. Minttu hauska tulee timpurin perässä. En tiedä, timpuri, jos asuisi Monakossa, niin kyllä se ympäristö voisi äkkiä alkaa tökkimään, kun se on aika pieni paikka kuitenkin. Äkkiä kävelty ne tiet. Kurkuri on joskus lisärahaa ollut huohotuslinjalla. Siinä ei ole hyvä, kun ei vaan pysty. Akseli täällä ukis 7. Täysaurinko ja lunta ollut ikuisuuteen. Kurkuiset useimmat soittajat on yksinäisiä miehiä. Joo, mä en tiedä, että miksi ne soittaa yksinäiset miehet. Kaikkia me tiedetään, että nuo huollotuslinjat on ihan humpuukia. Ja varmasti soittajat, mutta se voi olla joku semmoinen, että huvikseen kokeilee tai jotain, en tiedä. En tiedä. Mitäs Minttu hauska kuulostaisi nyt tämmöinen juttu, että sä unohtaisit viikonloppuisin noin rappiolivet ja pistäisit semmoisen maksullisen huohotuslinjan, että sinne voisi soittaa ja sitten huohottaisit niin helvetistä. Jos ei muuten lähde, niin juokset talo ympäri tai kiipeät katolle puhelun aikana, niin kyllä siinä ääntä löytyy. Minttu Onlisvanssi, niin. Jani sanoi, että elämänarvot meni varmaan uusiksi, kun vakaudesta sairaus selvisit. No joo, mä en oikeastaan tiedä, miten se vaikuttaa elämänarvoihin, että mullahan on aika hyvällä pohjalla ne muutenkin tällä hetkellä, että se ei siihen vaikuttanut, mutta se siinä on, että kyllä täytyy niin ottaa huomioon, että kun on tämmöisiä kovia kipuja, niin pitää mennä sinne lääkäriin. Minttu. Ei tässä nyt Minttu mennä näin pitkään, se on pelkästään huohotus. Hakkaset on Japanissa kiva kulttuuri, kunhan ei ole nainen. Se on muuten monessa maassa. Kurkussa jos saisit 20 senttiä minuuttia lisät päälle. Joo. Kanava sanoi, että kyllä Minttu hauskan huohotuslinjalle soittelisi. Mutta tässä on paha ongelma nyt, jos on Minttu hauskan huohotuslinja, niin miten Minttu hauska pystyy olemaan puhumatta huohotuksen aikana. Että se on vaikeaa. Se vaatii kyllä kovaa harjoittelua.
Se vielä voi mennä, jos siinä puhuu, että huohottaa ja sitten sanoo ich komme, niin se vielä menee, mutta sitten jos siinä rupeaa enemmän puhumaan, niin kyllä se huohotuslinja sitten menee vähän väärään suuntaan. Kurkuset kaikkea hulluutta sitä on tehty, mutta se kuuluu elämään kurkun. Olen minäkin ollut ohjelma-avustajana monessa elokuvassa ja ohjelmassa. Nyt kun ajattelee jälkikäteen, niin kyllä sekin on oma juttu. Sä nyt työn keksit mulle. Kurkuset tästä on monta vuotta aikaa, silloin oli rahat välissä. Joo. Kyllä tuommoinen varmaan tuonne maksullinen linjaus keksii vain joku hyvän idean niin se voisi olla kyllä ihan kova juttu. Joku semmoinen palvelu, kun ulkolaiset tulee Suomeen, niin pystyisi kielillä puhumaan ja neuvomaan, niin se olisi kyllä aika hyvä palvelu. Siihen tulisi aika paljon soittoa. Miksei tietysti suomen kielilläkin istuu kartan ääressä ja joku soittaa ja kysyy. Toki nykyään navigaattorit on vienyt sen homman kyllä. Joka puhelimessa on navigaattori, niin se on sen homman vienyt. Mutta esimerkiksi lähin sähköautopaikka, niin voisi olla hyvin puhelun päässä. Minttu äsken koko Rappio-live siirtyy mun linjalle. En mä usko, että Rappio-lives porukalla voidaan soitella sulle. Etkä se nyt ilmaiseksi Minttu hauska huohota. Idea on siinä, että huohotaan ja saadaan siitä korvaus. Meinaisitko sä ihan ilmatteeksi huohotella se? No se olisi kyllä suosittu linja se. Ilmaista huohottaa. Joskus oli paljon puhelinta, esimerkiksi koirakin myytiin puhelimen kautta. Joo, siinä 90-luvulla oli aika vilkasta toi kaikenlaisia puhelinpalveluita oli kyllä. Internet ei todellakaan ilman ihan. Joo. Ja se oli kova se 059 numero. Se oli kyllä kova. Se oli hyvin suosittu. Mä en tiedä mikä takia se loppui sitten. Mikä sen lopetti. Oliko siinä, että siitä tuli niin isoja laskuja? Kurkuun sanoi, että tein 1000 markan laskut niillä, kun oli koirakuume. Sitten oli juttu, luurit kaikki, hoisaa. Akseli sanoi, että kun pölyvuorokauppiaat kuollut sukupuuttoon jo. Kyllä mä vähän luulen, että nämä gigantit ja poverit ja verkkokaupat on vienyt pölyvuorokauppiaita leivän, mutta ei tästä monta vuotta, kun ne myi sitä 400 € semmoista painavaa pölyimuria. Dawsonia. Eli Dawson kauppiaita on kyllä vielä liikkuu. Eli ne ei myy perinteisiä pölyimureita, vaan Dawsoneita. Se on se 400 imuri ja sitten on se pystyimuri, niitä ne kauppaa. Onko tänään vakiota? Taitaa olla lätkävakio tänään. Joo, Dawson myyjä on vielä ollut kyllä liikenteessä. Mutta entisaikaan oli niinku kirjakauppiaita ja sitten pölyimurikauppoja. Sitten tuli Tupperware tuli joskus silloin aikoinaan myöskin. Meillä ei ole koskaan ollut Tupperwarea, mutta sehän tuli silloin Rötinällä joskus. En muista vuosikymmentä, mutta on siitä aikaa. Mutta kotirouvat sai keskenään mennä sinne juoruilemaan ja kattelee muovikippoja. Oli sekin aika hyvä formaatti. Kanasaat niin himuria, mitä kauppaset 40 vuotta sitten, niin niillä löytyi edelleen pölypusseja kaupasta.
Ai 977, 978 oli Kotkan numero, että siitä on kahden keskeinen linja se numero. Okei. Okei, kerro mitä ennen verkkoa oli kaiken näköistä kaupasta ja liikkeissä. Kanasat ei ihan paskoja. Siis olihan ne kohtuu hyviä noin. Meilläkin oli se öljyimurikauppialta ostettu imuri, niin se oli varmaan kyllä ainakin 10 vuotta se imuri, että ei se ihan huono ollut. Ihan tauluista. Jo taulukauppiaat ja kierti. Nythän ne on jotain puolalaisia, kun ne kiertää, mutta entisaikaan oli ihan taulukauppiaita. Minttu taitaa pölyttyä laittanut näytöimurit tehtiin. Niin paskainen kämppä. Epäiletkö Minttu hauskaa, että ne vedätti sua ne myyjät? Onko se mahdollista? Tai yrittivät vedättää? Ja Suomi-leffa täällä nyt menee. Se on kumma, tämä kamera ei suostunut asentumaan millään tähän ja sitten se lopetti toimen. Nyt se on taas pelittänyt ihan hyvin. Minttu Haskasessa et voi olla, mua vaan ei vedätellä. No mites Minttu Haska, jos sä pistät pystyyn huohotuslinjan, niin saako kanava alennusta, kun hän on innokas nyt jo soittamaan sinne? Niin voisiko hän saada alennusta vakioasiakkaana? Vähän niin kuin mulla on nämä jäsenyydet täällä, niin sama systeemi. Minttu Haskan huohotuslinjan jäsenyys, niin saisi alennusta soitosta. Sehän oli joskus 90 ammattiovetella kaupassa 89-luvulla, tai niin opetettiin jossain koulussa. Minttu Haska, että kanava saa heti -25%. No niin, kanava. Mä tingin sulle jo hyvät alennukset. Muut ei saa. Joo, mä oon itsekin ollut kyllä tekemässä. Hei, arvatkaa mitä minä olen ovelta ovelle ollut myymässä. Kuka pystyy arvaamaan? Olen oikeasti ollut ovelta ovelle myymässä, mutta mitä? Kanaus, että nyt on tilimielessä, ei voi heti kyllä soitella. Niin, kanava, pystytkö arvaamaan mitä olen ollut myymässä ovelta ovelle? En tiedä, tehdäänkö sitä näin nykyisin, mutta entisaikaan tehtiin. Ei ollut kalenteri eikä ollut arvatkaan. Ei ollut postikortteja. 2 sama arvos. Ei ollut kalenteri eikä arppoja eikä postikortteja. Pimeätä viinaa. Joo, sitä on toki myyty, mutta ei ovelta ovelle kuitenkaan. Mutta jotain mä oon myymässä ovelta ovelle. Joo, joskus 90-luvulla tuli vähän pimeätä viinaa. Pontikkaa tehty ja myyty. Pinssejä ei ollut. Pinssejä eikä ollut tarroja. Enikä sä oot nyppykoneita. Mikä on nyppykone? En mä tiedä mikä on nyppykone. Tääpä se olikin paha.
Ei ollut lehtiä eikä kirjoja eikä pattereita. Tämäpäs olikin paha. Sanois nyt Minttu Hauska, mitä mä olin myymässä ovelta ovelle aikoina. Lukan poista ei. En ole pölyimurikauppiaana ollut kyllä. Pullaa, ei. Aikuisviihdettä, ei. Sanotaan sen verran, että nuorena poikana olin noin 20 ikäinen. Et sen verran nuori, niin mitään se olisi ollut. Ei ollut karkkia. Ei ole tietokirjoja. Joo, tämmöisiä nykypäivänä tänään varmaan ollakaan myynnissä ovelta ovelle. Ei ollut vaatteitakaan. Minttu Hauskaa, rauhoitun nyt. Rahaa myymässä. Minttu Hauska oli jäljellä kyllä. Olet Minttu Hauska jäljellä. Sulla on vastaus ollut lähimpänä tällä hetkellä. Kun vaan osaat sen muuttaa säädöllisempään muotoon. Niin. Arvasitkin jo Minttu Hauska aika lähelle osua, mutta meni vähän liian syvään päätyyn, mutta sinne päin Minttu Hauska, joo. Nakkea, ei ole nakkea. Minttu Hauska on ollut lähimpänä mun mielestäni teknisesti. Ohjelmaa myytiin kotivakuutukset taivaaltaan. Ei ollut kotivakuutus. Eikä ollut joulukalenterikaan. Mä helpotan sen verran, että tänne tapahtui armeija-aikaa. Aksa menee kuseille ja hakee kanssa. Anosa, minä tiedän luut. Ja pieni luutapoikako. Ei ollut kyllä pieni luutapoika. Ongelmatekin tuo kauppatori myös vastoja ja kaiken näköistä muuta, mutta ovelta ovelle olen jotain käynyt myymässä. Se on vähän eri juttu sitten. Tämä tuote on teille kaikille tuttu. Ja Minttu Hauska pysyy edelleen kannanotossa. Mietipä Minttu Hauska vähän teknisesti, vähän niin kuin kiltimpi versio, niin sitten saat aika lähellä oikein vastausta. Nakki oli ihan hyvä vastaus, mutta tämä tuote ei ollut elintarvike kuitenkaan. Mä voin ehkä laulun sanoin sen kertoa kohta. Odotetaan, että Akseli saa kaljansa haettua, niin otetaan sitten noin. Pitäisikö muuten päiväkenot raapasta vielä? Sisään katsotaan, jäikö tuonne peritilille mitään.
Ei ollut seksilehden myy. Ajattelin, 20 nulikka, kehtaisiko lähteä semmoisia myymään? Ei kyllä tee. Noin. Laitaisi tästä tuonne pikkuporukka kenoon. Tosta. Noin. Laitas tuosta. Niin tässä on nyt tää rivi. No, nyt mä kerron sen laulun sanoin Ax-Reitan vastauksen. Eli se menee näin. Joulupukki pökki innoissaan korvatunturilla vaimoaan, mutta vaimo Katala pukin poissa ollessa käytti. Tässä oli vastaus. Nyt tuli Mittu laulun sanoin. Jalloin varasteltu paikallista huoltoa sen. Nyt Minttu Osko, sinäkin tiedät, eikö vaan, jos kuuntelit laulun sanat. Mainos jos. Uudestaan, no niin. Nyt Minttu Osko, kuuntele tarkkaan. Joulupukki pökki innoissaan korvatunturilla vaimoaan, mutta vaimo Katala pukin poissa ollessa käytti tyytty. Eikö tässä nyt aika selkeä vihje? Kanava, eikö tämä nyt ollut niin hyvä vihje, että en tästä voi tän enempää helpottaa. Ai vaikea. Ai selkeytä. No laulaks mä loppuun asti tällä? Mä laulan loppuun asti. Joulupukki pökki innoissaan korvatunturilla vaimoaan, mutta vaimo Katala pukin poissa ollessa käytti kynttilöitä. Nyt ainakin jäi selkeä. Joo, tosi armeija-aikaan tuli kynttilöitä, itsenäisyyspäiväkynttilöitä myytyä ovelta ovelle. Hyvää perjantaita ja viikonloppu täällä lauleskin, joo. Menikö kaupaksi? Kyllä nyt jonkun verran meni, että oli kyllä semmoisia nenän edestä vedettiin ovi kiinnikin ja jossain sanoit, että painut niin V-alkuiseen paikkaan, mutta kyllä jotkut osti niitä sitten. Nehän oli kuin armeijalle meni se, tai mihin lie mennyt kirkolle se raha, mutta se oli ihan hyvä vaihtelu kyllä siinä normirutiineihin.
Mä muuten kävin tänään heittää lenkin tuo ulkona ja eikä puhuta mistään juoksulenkistä, vaan kävelemässä. Ja kiinnitin huomiota siihen, että tässä meikäläisen sairastamisen aikana on tullut kevät. Eli hyvin on lumet lähtenyt ja luonto heräämässä. Että kyllä nyt yleensä mulla on mennyt toi pahin talvikausi niin Kanariansaaren hiekkarannalla. Nyt se meni maatessa hiekkarannalla ja nyt se meni maatessa sairaalassa. Että en mä nyt tiedä sitten, kumpi näistä on huonompi vaihtoehto. Ajaksella junnuna 4H-kerros myytiin jotain arpoja, kalentereita ja muita. Joo, 4H-kerhoa taisi entisaikaa tehdä. Sairaalassa olet miksi? Niin siis mulla oli toi umpisuoli niin pamahtanut niin sanotusti. Eli se oli pitkä aikaa kipeä, mutta mä en mennyt lääkäriin, niin se pääsi sitten pamahtamaan ja se aiheutti pahan tulehduksen ja niin oli tiukat tilanteet kyllä kieltämättä. Taime sanoi, että Rauta, jos olisi paha paikka, niin olisiko valmis kerjäämään elantosi. Mutta Taimesi mähän on tehnyt niin monta kertaa. Eli kyllä mä oon käynyt tuolla ruoka-avussa ja kirkollakin joskus aikoina, että kyllä siellä on kerjätty ruokalappua ja joskus nuorempana Helsingissä tuli kerjätty, mutta sitä kutsuttiin pummaamiseksi, kun pummattiin röökiä tai rahaa, mutta aikuisielläkin niin on tullut kyllä ihan käytyä kirkon ruoka-avussa. Joo, kyllä tämä kohtuu hyvin on. Onko se joku, että se tuntuu aika kipeältä, kun tulehtuu? Kyllä se näin on. Ja sitten kun se vielä puhkesi, että ne joutui huuhtelemaan tuolta mahasta jotain niitä roippeita. Että se oli mennyt niin huonoa se kuntoon se umpisuoli, että siitä oli niin kuin mädäntynyt osa umpisuolesta. Et niillä oli vaikea saada sieltä päästä, mistä ne korjaa sen kiinni. Niin ne joutui ronkkimaan vähän tavallista enemmän. Eli periaatteessa nämä kivuthan on nyt tuosta, kun on ronkittu tuolla oikein urakalla. Mutta voiton puolella tässä ollaan. Taimessa, nyt olisi taimessa kohta mäkin kerran ja pian sinäkin. Meinaatko sä, että taimesi sitten rappioita, että rupeaa pyytämään donatia? Perussuomalainen mies, että lekuri vasta pääkai. Näin se on. Sen myönnän täysin. Ja en mä olisi vieläkään lähtenyt, mutta vaimo pakotti. Sanoi, että sä nyt lähet sinne vaan. Niin oli kuumetta sen verran, että mä eksän sitten enää kinaa vastaan. Ja, sinne mentiin. Täysin vittuaskalla pelottele sattuu sieluun sun sanassa. Mitkä on tämän päivän kiekkovakion varmat kohteet? Katsotaan, mitä se näyttäisi täältä. Mä en siis jääkiekosta tiedä yhtään mitään, mutta Jokereita meinasin rupea niin kannattaa. Ja sehän kertoo, että mä en jääkiekosta tiedä yhtään mitään. Katsotaan tuosta vakion kohteesta. Niin lätkävakio. Tappara Ilves, se on selkeä tasapeli. Lukko pöllyttää Ässät. IFK HPK. Siinä olisi 3 aika selvää tuohon alkuun. Sportti on kaaduttava. Tuo on paha tuo Kalpakiekko Espoo. Saipa.
Pistetäänpä tässä kiekkovakio sisään saman tien. Ja tosiaan mä en tästä tiedä mitään näistä jääkiekosta, niin. Mutta saa tässä rivin tehtyä kuitenkin. Mun mielestä tämä näyttää aika selkeältä. Noin. Tuossa on nyt tuohon kimppavakioon linkki. Sopisi viikset. Joo, ei mua tarvitse ottaa vakavasti. Kiekkoispa laskus on koko liikaa ihan lottoa. Sinkku on noita voi pätkiä, mutta vakio eri. Toisaalta teko HPK hiton viime aikoina, en tiedä lätkästä mitä kaverilta kuuluu. Pistä TPS, muuten ei nosta osuutta. Mä laitoin siihen, mitäs mä muuten laitoin siihen? 1/2 Sport TPS. Oliko siinä 2 merkin tuhlausaksi, eikö pisti siihen 1/2. Nyt mun täytyy ottaa antibiootit tässä. Nää ei ole kyllä mitään makuelementyä. Ei näe kyllä hyvää. Ei tee huvikseen. Tämä on se vielä pahempi. Oi. Janilla ei sovellustoimi vaatii asuinpaikkatodistuksen, että asuu Suomessa. En tiedä miten se ottaa, se laittaisi vielä, mikä kelpaa todistuksessa. Mulla oli sama ongelma, että ei hyväksynyt, että oli pitkä aikaa, mutta sitten se poistui itsekseen. En tiedä. Akseen mielestä ässät voittaa lukon. No katsotaan. Ei vielä nielasta ennen kuin tipahtaa. Minttu olisiko sä oot hyvin? Sulle sopii tosi huonosti parta ja pidemmät hiukset. Niin. Kai nyt tähän naamaan nyt sopii ihan mikä vaan, ei se mennyt huonompaan suuntaan ainakaan. Mulla on siis tuo tukka, kun on tuommoinen luonnon kihara, niin sitä ei voi pitkänä pitää. Se rupeaa sojottaa joka suuntaan. Se on kuin harakan pesä, jos sen voi näin sanoa. Eli lyhyenä se on kohtuullisesti hoidettava. Joo, siinä Veikkauksessa oli joku, mulla ei kanssa toiminut, että vaativat kotipaikkatodistusta, mutta en mä laittanut sinne. Nythän ne vaatii sähköpostia ja puhelinnumeroa, en mä ole laittanut. Et jos peli loppuu toimimasta, niin sitten se saa olla. Sitten se vaan on hyväksyttävä, että tässä ei anneta periksi. Ai niin, mä pistin muuten tämän vanhan paidan päälle tässä tämän lähetyksen kunniaksi. Oi, näkyy, ei se nyt näy sitten. No, vähän huonosti näkyy. Tossa. Mä näitä silloin kun aikoinaan teetin näitä paitoja, niin siltä ajalta.
Pienestään kyllä käynyt jostain syystä. Olisiko kutistunut pesussa? Ei viitti koskea tuohon kameraan, sen kanssa on vähän problema. Joo, kenot kyllä menee heti, mutta joo. Täällä sanoi, että viikset olisi ihan kuin kastunut homppeli elokuvissa. Minkä takia Taimesi on kattonut 80-luvulla homppelielokuvia? Taimesi, minkä takia sä oot 80-luvulla kattonut homppelielokuvia? Mä en meinaa tiennyt, kun en ole kattonut niitä. Vai onko tää taas naapuri kertoa? On mullakin, kun mä oon tehnyt musiikkia, joku kommentoi videota, että toi on ihan kuin jostain määrätynlaisesta pornoelokuvasta, niin hänenhän täytyy sitten katsoa niitä elokuvia, että hän osaa sen yhdistää, koska mä en oikein tiedä, kun en mä ole semmoisia leffoja kattonut. Mutta toki mä oon kyllä kattonut, taas on saksalaisia, mutta ei ne mitään tämmöisiä Taimesen tyylisiä leffoja ole. Tässä silloin niitä, kun näkyy elokuvissa ihan huvittavina ihmisiä. Joo. Mä en ole varmaan sitten enää niitä katsellut niitä elokuvia silloin 80-luvulla. Voit olla. Mitäs mieltä te olette, arvoisat katsojat, yleisesti ottaen tässä, kun kouluissa on tätä seksivalistusta, niin olisiko se parempi vaan, että niille lyötäisiin joku vanha jallu käteen, niin kuin me kaikki olemme opiskelleet sitä kautta näitä asioita, niin olisiko se parempi tapa, kun siellä luokassa näistä puhuu, kyllähän niin kuin jollain tavalla, niin se ei kyllä kuulu tuonne kouluun. Mä oon vähän sitä mieltä kyllä. Ei siinä, että ihmiset on niin sekaisin sitten, kun koulussa luodaan paineet. En tiedä, vaikea on käsitellä tämäkin asia mitenkään järkevästi. Mutta nyt olisi jallu käteen ja kännykkä pois. Niin. Niin, no toki kännykällään pääsee sitten taas mihin tahtoo. Joo. Onhan se hurjaa, jos on alaikäisellä kännykällä pääsee minne tahtoo, niin on se. Joo, ei viittis puhua aiheesta, rupeaa vituttamaan tämä nykyinen maailma. Kyllä entisaika oli parempi. Tällaiset seksitunnet, missä sä sopetat rakastumisella tekee mieli vanhempien luvalla tietenkin. Minttuasurat oli paremmin entinen. Mä en välttämättä tiedä, että miksi sitä pitäisi opetella. Kyllähän toi ihmiskunta on lisääntynyt koko ajan ilman mitään sen kummempia oppejakin.
ennen oppeja paljon hurjemmin vielä, että se on vaan se holhousyhteiskunta, että joka asiaan halutaan puuttua. Ja sitten kun ihmisillä on kaiken näköisiä fetissejä. Onko Minttu hauskalla koskaan, niin oletko pistänyt valkoiset kumisaappaat jalkaan ja käynyt paskaa tallomassa navetassa? Semmoinenkin fetissi on. Taimiosella on varmaan 4-5 eri värissä kenkiä siihen tarkoitukseen. Mutta joo, kyllä tämä ihmisen mieli on mitä. Koulussa pitäisi olla jotain kivaa. Onhan siellä kaiken näköistä. Uskontoa ja laskentoa ja nyt koska paskaa on tallella vihreillä ja mustilla. Kumman värisestä tuli paremmat vipat? Sanotaan, jos minä yhdistää tämä sun huohotuspuhelin, niin tuohon navetas käveli saappaan kanssa lätisistä saappaissa toi aine, niin siihen saisi yhdistettyä niin 2 eri asiaa. Kohta kanava kirjoittaa, ei se tarvitsekaan alennusta, jos siihen tulee molemmat asiat yhdistetään, niin se saa koko raha maksetaan. Ei meidän mennä tässä paskaan tallomiseen, mutta pysytään tiukasti ulkonäköpaineissa. Päivää vaan. Ja Minttu hauskalle erikoisterveiset Markukseen. Mitäs sä oot mieltä, Markus, kun Minttu hauskaa miettii, että lähtisikö hakemaan alkosta juomaan, niin mitäs mieltä? Onko sulla mitään neuvoa antaa? Minttu että mustat oli paremmat paskaa talloissa. Pohjanmaalla Minttu hauska mennään navettakengillä kirkkoonkin, ettei se siellä mitään erikoista ole. Eli periaatteessa ei ole erillisiä navettakenkiä monissakaan paikkoja. Samoin kenginä käydään navetassa ja sitten käydään kaupassa ja sitten käydään kirkossa. Markus olet salille, siinä on viinaa, kyyneliä, lihaksia. Minttu hauska alkaa podaamaan vielä tuohon perkele. Mutta kyllä tuo ajatus sitten vaatii jo pienen negriittapullon hakemista, jos Minttu hauska lähtee salille vielä rautaa runnomaan. Taime sanoi, että lämmin paska varpaittelevista purskaus olisi ikään muistiakin loppuelämäksi. Joo, sama juttu täällä, että se tunnehan on mielenkiintoinen kyllä. Joo, kaikki maalla eläneet tietää tuon tunteen. Voi näitä nykyään, mä katson tuossa Pasilaan rakennetaan jotain 1200 esikoululaisen ja esiopetuksen porukkaa, niin tuommoista helvetinmoista rakennusta. Ja mun mielestä nainen oli kyllä ihan oikeassa, kun katsoi sitä pihaa, niin se oli pelkkää betonia vaan ympäri. Niin kyllä on kiva elämä aloittaa, katsot vaan pelkkää betoniseinää 6 vuotta. Mä en tiedä minkä ikäisenä mennään sinne hoitoon, mutta jos mennään vaikka vuoden vanha 5 vuotta, katselet betoniseinää, niin on kyllä aika järkyttävä touhu.
Minttu hauska, sianpaska haisee S-marketissa täysin joka päivä. Joo, kyllä se on. Jani, sä oot vetisi navettatöihin on terveen merkki. Mutta mä en kyllä muista siis kouluaikana, niin että olisi mitenkään erityisesti. Siinä oli naapurissakin oli sikoja, niin jotenkin tuntuu, että niinku pentuna ei jotenkin ne hajot käy sillä tavalla kuin vanhemmiten. Et ei niitä niinku oikeastaan huomioinut. En mä muista, että olisi mitenkään erityisesti paska haisu, vaikka joka puolella oli lehmiä, sikoja ja muuta. Niin se on varmaan, kun pentuna on syntynyt ja tottunut ja sitten kun muutti tuonne pääkaupunkiseudulle, niin se yhteys luontoon on hävinnyt, niin sitten sen jälkeen on ruvennut paskakin haisemaan. Näin se on varmaan kyllä. Et siihen tottuu. Se on vähän sama juttu kuin jos sä mietit, että sulla on joku hyvä takki ja pidät sitä varastossa, missä on semmoinen mökin ja homeen haju. Sitä haju ei saa pois niin kuin millään, vaikka peset ja teet mitään, niin se haju jää siihen. Sama juttu on navetassa, jos viet vaikka takin sinne kuukaudeksi naulaan ja sen jälkeen sitä navetan haju ei siitä takista enää saa millään pois. Haju asetettu nopeammin. Minttu hauskaa ei paskan haju haittaa. Niin, se on tottumuskysymys kyllä. Minttu heittää navetan hajua traktorin hytistä pois. Joo, näin se on kyllä sekin totta. Joo, ne on voimakkaat hajut kyllä. Mikäs täällä on? Joku koiran paskapeli, mikä tää? Tänään ei tarvitsisi päästä vissiin avaruuteen, olisiko näin? Horffuikaan ei saa voimanpää ärsyttelyfästä. Joo, se on kyllä, tuo laventeli on kyllä myös semmoinen haju, mitä ei mielellään kyllä haistele. Joo, mä taidan lähteä nyt kohta, tuo pyykki on pessynyt, täytyy lähteä vaatteet laittaa kuivuun ja tässä varmaan täytyisi jotain syödäkin tänään. Tämä oli tämmöinen lähetys, saatiin Vakio 2. Sivutuotteena tuli tuo lätkävakio. Ja
Muistahan nyt Minttu Haska, että käyt nyt hakemassa juomaa ja illalla kadota sitten. Tai sitten teet tiukan päätöksen, että et juo tänään. 2 vaihtoehtoa. Jokisamppa lähtee parturiin. Joo, mukavaa viikonloppua kaikille ja katsotaan ensi viikolla, mikä on sitten tilanne.